Audio Jungle. Jakelutyö on mulle tärkeää ainakin sen takia, että no siinä on ainakin jotain tekemistä ja sit siinä pystyy myöskin säästämään rahaa. Se on tärkeää, kun siinä saa ainakin työkokemusta ja Siitä saa pakollista liikuntaa, kun muut ei välttämättä jaksaisi käydä lenkkeillä ja niin sitten tulee pari kertaa viikossa käytöä. Työajat on suht minulle sopivia ja keikkajakajana monipuolista. It gives extra income. Also, you can do it in your free time. You have a good chance also to exercise your body. Tämä työ on myös tosi hyvä koulun ohella. Pystyy käydä koulussa samaan aikaan kun tekee töitä. I take good care of my family. I take my responsibilities as a father. Siitä sain kuukaudessa sopivasti rahaa, jota voi käyttää muupon bensoja tai mennä leffaan tai jotain semmoista. Voin ansaita rahaa opiskelun ohessa. Siitä saa omaa rahaa ja pystyn vähän aikaa sitten nostamaan oman kännykän. Mä haluan kerätä rahaa matkustelua varten. Any nation, when the people are active, it builds a strong nation. And I think this company is a critical contributor of building a strong Finland.